on sielläkin mitä nyt ainakin mulle on ollut sellaista, ei oo niin kivaa hikisissä olosuhteissa. Tää on ihan hyvää kitetreeniä osa 1. Tää on hyvä hama. Vaihdetaan hama. Hyvä. Tätäkö toi? Tää löytää hyvä kulma. Ja ratkaisu. Ja sitten toinen käsi toiselle puolelle on vähän vaikeampi tälle puolelle. Kyllä toi ottaa, kun ajelee anhurkkina talvella ja teki kaikenmoisia liikkeitä. On kiva treeni.